Kukkaralla moi! Tänään mä kuvaan teille Sleistalli puupajan esittelyvideon, koska mä halusin kuvata sellaisia, koska melkein kaikilla Sleiskanvilla on sellainen. Ja mä toivoisin, että te laitatte tonne alas kommentteihin videoehdotuksia, koska mä haluan tehdä videoita, mitä te haluatte nähdä. Mutta joo, mennään vaikka esittelee tää talli. Heti kun tästä ovesta mennään sisään, näkyy tällainen pitkä käytävä. Ja tuossa vieressä on monesia ja tuossa on sitten nuo kilit. Tässä kilätaaksen vieressä on meidän kissojen paikka. Tässä on toinen uudempi tallikissamme Kaki. Kaki on uudempi. Sitten on tuttu Lennu kissanpoika. Tästä kissojen vierestä pääsee kiliaitaukseen. Ja meillä on 3 kiliä. Tuossa on Naarats Veera. Tuossa on sen Karitsa Oona. Ja tuossa on Ärri. Se on Oonan isä. Tästä kilienäytöksen vierestä pääsee tähän tavarahuoneeseen. Tässä on meidän esteet ja essetolpat ja puomit ja kaikki tällaiset. Tuolla on meidän kärryt, lapio, harja ja talikko. Tässä on meidän pari tallikoiraa. Tässä on pentu Pipi. Tässä on äiti Viola. Tässä on isä Igor ja tuossa on kultaisen noutaja, nämä on siis bulldoggeja. Tuossa on kultaisen noutaja Turre. Koirien vierestä päästään rehuhuoneeseen. Täällä on sitten tuossa Riimu, penkki, omenoita, porkkanoita, heinäpaaleja ja namipaloja. Näiden vieressä on maneesi. En osaa sitten kirjoittaa. Tämä aukeaa tästä näin. Nyt mä vain vedetään sivuun. Joo, maneesi. Maneesin ja rehuhuoneen vierestä päästään karsinoihin. Ensimmäisenä tässä on Livitsutamman Pyryn karsina. Pyry on siis Livitsutamma. Tässä on Tofulain Islannin hevostamma. Ja Tofulain on todella äksy. Eli jos nostaa esimerkiksi laukan, se pukittaa. Sitten jos hän lähtee heti päivässä aamulla esteitä, niin hän voi tiputtaa ratsastajan melkein heti. Tässä vieressä on ikin sitten Candy. Candy on Livitsutamma, Suomen hevostamma. Ja Candy on todella uusi täällä. Olen saanut sen jouluaattona. Se on todella uusi, joten se on vähän arka. Tässä vieressä on minun hevonen Lanttu. Ja kuten huomaatte, niin en osaa kirjoittaa. Siinä ensin luki Sal McBean, mutta kirjoitin sen väärin. Sitten päätin, että kirjoitan siihen sittenkin Vinnes. Mutta sitten halusinkin Lantun siihen. Ja sitten tuossa oli tosi vaikea saada sitä pois. Sitten päätöstin sen vain mustalla tuossa sitten tuolla. Ja tuo on eri kynä kuin nämä toiset. Tässä on vieressä Lantun harjapakki. Se on ihan Lantun oma harjapakki. Ja Lanttu on pintotamma. Ja Lanttu on sillä lailla äksy, että hän ei hyppää yli 40. Paitsi jos haluaa, että tippuu alas, niin voi yrittää. Tässä on yksi tallikoiristamme Lupa. Lupa on niin vanha. Se on 16, niin kuin koirien iässä 16. Vainko se ihmisten iässä?
Ihan sama, mutta silleen nuorempana iässä. Se on 16. Eli se on nyt sitten tavallaan teini tai niin. Tässä on satulatelineet ja suitsitelineet. Tuolla on 3 loimea. Siinä on 1, 2, 3. Siinä on 3 loimea. Tuolla on riimut. Mutta tuolla yksi rikkinen riimu oli tuolla Maneesin vieressä. En tiedä miksi. Sitten on suklaa. Suklaa on Setlannin punitamma ja sillä on varsapomppi. Ja tuo kauimmainen tuolla tuo persikaverinen, niin hän nimensä on Persikka. Mutta sillä ei ollut karsinaa, niin hän on nyt sitten siellä, koska hän tulee toimeen niiden kanssa. Persikka se tuli tänne eilen. Ja on todella arka vieläkin, mutta heidän kanssa hän on ollut ennenkin samassa karsinassa, mutta eri tallilla. Suklaa on Setlannin ponitamma ja Persikka on mini Setlannin ponitamma, Ruuna ja Pomppi on kanssa, se on ori ja se on hänen tuon suklaan varassa. Vieressä on Jaken karsina. Jaken rotua en muista, koska miksi muistaisin? Okei, joo. Jakke on kuitenkin ruuna ja on todella kiltti sellainen. Jaken vieressä on Jalo, mutta Jalo onkin sitten lehmä. Ja sitä lypsää tällä hetkellä äitini Riikka. Moikka! Eli Jalo on meidän lehmä. Jalo on tyttö, jos minä sitä lypsään. Ja Jalo on todella kiltti. Niin, hän kertoi siinä nyt Jalosta, koska tietää sitä enemmän kuin minä. Sitten on Salma Green. Salma Green on varsa, jota tulette todella paljon näkemään. Hän ei ole minun. Hän on minun siskoni ja meidän yhteinen. Sitten voidaan mennä tuonne laitumille. Kuitenkin nyt Fasani. Iskä, mikä tuo Fasanin nimi oli? Hän on siis isäni Jani. Se Fasanin nimi on Riina. Hän on Riina ja kukko on, mikä sen kukkon nimi oli? Se oli tuo Iivana. Hänen nimensä on Iivana. Ja he ovat he ovat uusia. Tämä oli ennen falabellojen laidun, mutta nyt se on sitten noiden, koska falabellot lähtivät täältä. Sitten, miksi tuo mukaan? Se on lantun varsa, mutta se ei suostu olemaan lantun kanssa, koska lanttu potkii sitä, koska ei tunne sitä omaksi varsakseen. Ja lantun varsanimi on Pena ja se on ori. Sitten tuossa on Kumi. Kumi on islantilaistamma. Ja tuossa onkin sitten Lulu. Lulu on tamma. Tuo Setlannin ponitamma ja joo. Traileri ja auto. Perustraileri ja auto, kaikki tietää. Punainen auto, ruskea, valkoinen traileri. Täällä on laitopetti, nämä aidat on sitten todella vidot. Ja vähän miksi vonksin. Mutta joo. Tuossa on Vinnes. Vinnes on Islannin poni. Tamma. Ja no, sen nimi on Vinnes. Sitten on Hokus Pokus, eli Guanterhevonen. Tamma. Sitten on Pumpuli. Se on sirhevostamman varsa ja hän on sirhevostamman letti. Sitten on omaa laatuaan kiltti Lumi. Lumi on tuon taplikas. En tiedä hänenkään rotua. Hänen pitäisi olla samanrotuinen kuin Jakke. Sitten on Sokeri. Sokeri on mikä tuo on? Lipitstamma.
Tamma. Sitten on orilaidun. Tuossa heti ensimmäisenä on tankki. Tankki on Amerikan ratsuhevosori. Tuossa on samanrotuinen kuin Lumi ja Jakka. Mutta en tiedä tietenkään mitä tuo. Tiedän vain, että ne ovat samanrotuisia. Niin ilmapallo. Sitten tuolla on Pentti ja Pentin varsa Ruoho. Hän on Ruuna, hän on ori. Sitten on Pomo. Pomo on tuo musta tuossa ja se on Islannin hevosori. Tuossa on San Silvo, siitä tulette tullakin näkemään tosi paljon. Ja San Silvo on tuo musta tuossa. Ja San Silvo on ori. Ja se on Lipitso-ori. Tuossa on Suomen hevonen Veli-Ponteva. Ja Veli-Ponteva on ori. Talli. Ja näytän nämä hevoset täältä näistä pikkuovista. Eli täällä on Snadi. Snadi on Islannin poni ja on Ruuna. Täällä on lehmämme Mowgli. Mowgli on tuo, mikä tuo on? Poika. Mikä uros onkaan. Tuossa on Shetlannin poni. Shetlannin poni. Tuossa on Kumin sisko Toffe. Eikö siis, anteeksi Toffe, kun Minna. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti näemme ensi videossa. Se olisi siihen asti. Moi!